No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa olisi tarkoitus tehdä pientä syyshuoltoa tähän Mersuun. No niin, käydäänpä läpi, että mitä kaikkea meidän olisi tarkoitus vaihtaa. Eli ilman suodatin. Sitten olisi tuulilasin pyyhkiä. Tuolla nykyisellä ei tee oikein mitään. Se voi olla toki myös huonosta lasista kiinni, mutta näin. Joo, on vissiin puolustusvoimat ihan minua varten laittanut nuo harjoitukset taas rullaamaan, niin ei meinaa videon kuvaamisesta tulla yhden mitään, mutta viimeisenäpä meillä olisi polttoaineen suodatin. Se on nyt näillä keleillä vielä ihan hyvää vaihtaa ennen kuin jäätyy tuo vanha. Sitten mulla on vielä tää moniuraremmi, mutta sen mä nakkaan vaan tonne konttiin kaiken varalta. No niin, aloitetaan homma sillä, että otetaan konepelti auki. Onnistuhan se yhdelläkin käellä. Siellä on hyrskytin. Jossain vaiheessa sais taas varmaan noita suutirenkaita vähän vaihilla. Meinaa vähän kostua tuosta päältä, mutta eipä se vielä ole paha. No niin, aloitetaanpa vaikka tuosta ilman suodattimesta. Eli tästä vaan nämä klipsut auki ja täällä on kans. Noin. Sitten vaan tuosta auki ja lähtikö se viimeinen? Siinäpä se on. Eli suodatinta vaan tuosta pois ja uutta tilalle. Kyllähän tuo vähän paskasen näköinenkin on. Joo, tuolla on kotelossa sen verran hiekkaa ja tuommoista orgaanista paskaa, niin mäpä otan sen imurilla puhtaaksi. Tajusin muuten vasta nyt, että tässä on tämmönen tää ilmanotto, että menee tuosta vaan keulasta tuommoinen putki tuonne. Joo, nyttenpä se on suurin piirtein puhdas tuo kotelo ja korkataanpa tuosta uusi putsari sinne. Sinnehän se luikahti ja ihan hyvin tuntuisi istua, että eikä se oikeanlainen oo. Laitetaanpa tää laatikko takaisin kiinni. Noin, se pitikin tuo reunus painella tuolle sisälle, että se on nytten varmaan aika tiivis. Noin, eiköhän se oo siinä. Joo. Sitten se olisi tuo polttoaineen suodatin seuraava homma ja mä potan tuolta tuon konepellin lukon silleen, että saa ihan pystysuoraan tän konepellin, niin mahtuu vähän paremmin tuossa tekemään hommia. Noi. Siellä ne ankatkin nyt näkyy. Tähän ei nyt mitään kovin mahtavaa kuvakulmaa saanut kehiteltyä, mutta jospa siitä nyt jotain näkisi. Eli jos tämä nyt saa auki vaan tämä. Joo. Noin. Siinähän se meillä jo onkin. Ja otetaan se vaikka vähän pois sieltä. Ja
annetaan sen hetken aikaa valua, niin ei me kaikki ihan diisseliin. Joo, tekasin tuossa tommosesta pienestä kanisterista tämmöseen astiaan ja otetaanpa tuo vanha suodatin tähän näin. Joo, sitten pitää vielä nuo vanhat tiivisteet ottaa pois. Eli tässä urassa on tämmönen ohut tiiviste ja semmoinen. Tsekataanpa sitten tää uusi suodati. Ihan tutulta näyttäis ja siellä on kans tuo tiiviste mukana, että laitetaanpa nää paikoilleen. Joo, tsekataanpa vielä, että siellä on kaikki kunnossa ja sitten vaan laitetaan tuosta tuo tiiviste ensimmäisenä. Joo, nyttenpä se siellä on. Vähän meinas olla hankalaa saa se oikeeseen kohtaan, mutta laitetaanpa vähän öljyä vielä. Öljyä sormella, jos se vähän se auttaisi. Öljyähän näihin tiivisteisiin ruukataan laittaa. Joo, sitten vielä jos muista sitä suodattimen laittaa, niin laitetaanpa se sinne ja tuo uloke ylöspäin. Noin. Sitten vielä tuo kierre silleen näppituntumalla, että lähtee vielä ensi kerrallakin irti. Eikä se ole siinä ihan hyvä. Lopuksi pitää vielä katsoa, että pysyyhän se siellä aisoissa ja ei satu mitään hasardia. Voitaisiin oikeastaan nyt laittaa tuo 611 hurraamaan ja nyt kun on tuo konepelti auki, niin samaa vaivaa näkee, että tapahtuuko siinä nyt mitään asiaan kuulumatonta tuossa konehuoneessa. Joo, sehän tuossa nytkähti sammuksiin sekunnin jälkeen ja mä muistelin, että nämä CDit ilmaa jo itse itsensä. Eli viiennellä startilla aina pitää semmoisen minuutin pari taukoa ja uusi startti, niin viiennellä se hyrähti. No niin, lyönpä luukku kiinni ja lähdetään tuon pyyhkien kimppuun. Tämänkin pitäisi kohtuu simppeli homma olla, mutta on kuullut juttu, että tässä olisi aika monta tuulilasia laitettu särki. Nimittäin sitten kun ottaa pyyhkimen pois, niin se terävä tappi on kolauttanut suoraan lasiin, niin siitä ei kovin hyvää jälkeä tule. Noin, tuo ylös. Pyyhkiä ulospäin. Ja sitten tuosta vaan läpi. Jospa se tuo koukku ei kovin kovaa pamahtaisi, kun laitetaan tuommoinen laatikko eteen. Sitten vaan tästä uutta pyyhkiä. En ole tosiaan edelleenkään vakuuttunut, että yhtään paranee tuo pyyhkimisjälki, mutta katsotaan. Sieltähän se tuli. Vau, siinä on tommonen limevärinen suoja oikein vielä. Joo. Sittenpä lätkästään se vaan tuohon samalla lailla kuin tuo äskeinen oli, että
Joo, en tiedä kyllä itsekään, että miten mä sain sen käännäytettyä tuohon kiinni, mutta siinäpä se nyt jotenkin tuntuisi olevan ja se on ihan hyvä niin. Sitten me voidaan kokeilla, että saako sillä yhtään parempaa tulosta, mutta tää on tää lasi vähän tämmönen, niin voi olla, että ei saa. No niin, kokeillaanpa, onko se kelvollinen vai pitääkö lyödä tuo vanha takaisin. Eipä se kovin kummosta jälkeä tee tuokaan, mutta annetaanpa sen nyt olla ja pidetään tuo vanha jemmassa, jos joskus tekee mieli vaihtaa se takaisin. Mutta joo, eipä tällä kertaa kummempia. Se oli semmonen pikkunen syyshuoltovideo ja nyt on sitten mukava päästellä taas talvitellä väyryselle eteenpäin. Joo, me nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä ja se on moro!